haluu kuulla ton biisin enää koskaan. Koskaan! Ai vittu. Mä haluun pelaa tätä peliä. Mä en ihan oikeesti haluu pelaa tätä peliä. Mulla on ihan tarpeeks pahat traumat siitä NES-versiosta. Tää SNES-versio ei voi olla yhtään sen parempi. Rocky and Bullwinkle on saanut vittu oman museon. Miksi? Minkä vitun takia orava ja hirvi tarvii oman museon? Voi ei, he olivatkin pahiksia. Shall we tell him, darling? Tell smell. Seeing is believing. Say, Bullwinkle. Doesn't our game, boy? Game start this way, too. Vittu, mä vihaan neljännen seinän rikkomista. Ette oo tosissanne. Onks tässä vielä joku Game Boy-versio? Mä en todellakaan halua nähdä sitä. Jätkijällä on tommoset miljoonan dollarin hymyt, kun niitten museo on just vittu ryöstetty. Haaletki mua lisää paskaa meidän naamaan, niin me hymyillään. Okei. Okei, nyt mulla on valittavina 2 minipeliä, Chances 3. Ja sit main game. No, kai nyt kokeillaan sitä main gamea ensiksi. Wow! Okei, siis toi kiipeäminen. Onks teidän mielestä ihmeellistä, että hirvi pystyy omalla päällä nakkaa tommosen saatanan ison kiven rikki? Mut sitten, toi lintu pudottaa vittu kepin pätkän sen pään, niin siitä menee energiaa. Iso lohkare, kepin pätkä. Iso lohkare, kepin pätkä. Iso lohkare, kepin pätkä. Oh! Eikö se ruutusko? Okei, mitä vittua? Tässä on ihan selvästi tukevaa maata. Kiivetään vähän matkaa ylöspäin. Sitten kun me päätään täältä alas. Vittu kuolee! Se saatanan maakin näkyy tossa alhaalla. Mitä vittua? Siis miten nämä pelit voi olla näin rikkinäisiä? Parempi varoa tuota keppiä. Se on paljon pahempi asia kuin perkele iso kiven lohkare. Okei, eli mulla on 2 erilaista hyökkäystä. Mä pystyn nakuttaa tällä päällä asioita rikki, sit mä voin heitellä tämmösiä palloja. Wow. Mut tässä on se, että nämä pallot on ihan helvetin tehottomia. Ja sitähän ne loppuukin jo kesken. Niitä saa niin uskomattoman vähän. Aina muutama silloin tällä. Oh no! Okei, pystyykö mä vaihtaa? Okei, mä en pysty vaihtaa siihen Rockiin. Okei, fuck you then, jos en pysty tappaa sua. Mut millä helvetillä mä nyt tän kohan voin mennä? Hop hop hop! Satana! No niin, no niin! Oh, okei, hyvä, chill, easy. Noni! Oh, siinä reunalla vaan! Siis mitä? Sitä on ihan mahdoton peli! Ja nyt mennään tänne. Wow! Vähän liukast. Hui helvetti, nää kontrollit, nää on niin hätäisiä. Mihin tässä uskaltaa hypätä? Ja mihin mennään seuraavaksi? Se on vaan venottavaa. Venottavaa kateltava ympärille. Ei oo todellista. Nää on jotenkin niin hätäinen mennä näille palikoille. Ja se täytyy olla just oikeassa kohtaa tehdä se hyppy, muuten se menee suoraan läpi, niinku tossakin. Kaiken järjen mukaan mun olisi pitänyt päästä tolle platformille, niin ei, kun se menee siitä läpi. Mie on hirviä, mie pompi täällä tämmöstä leijuvien kivien päällä. Ja noi kivet sitten putoakin. Niin, no niin, no sehän on helvetin hyvä juttu. Onneksi niitä ei oo kovin montaa, paitsi ihan vitusti. Vittu mihin kusipäiseen paikkaan, että laittu tuo viimeinen viholle. Koska mä pääsen pelaa sillä pirpanalla?
Come on! Okei. Tuo on musta jotenkin karua, kun mä kuolen. Niin toi nytten museo on hajotettu ihan paskaksi. Niin kuka sen on käynyt edes hajottamassa, kun ne rosvot varasti sieltä vain ne aarteet ja sit nää on niinku etsimässä niitä, niin sillä välin ne kaupunkilaiset on tuhonnut ton vitun museo. Hohoho! Rogi ja Pulvikkeli, tuutte paskoja jätkiä, me rikotaan teidän museo. Okei, jonnekin tänne mun piti hypätä seuraavaksi. Ei vittu toi ruutu! Ei toi vittu tosissas! Miks toi ruutu scrollaa pikkusen matkaa alaspäin? Et mun pitää niinku sitä vittu tähtitielle sen oikeaan kohtaan hypätä, että mä pääsen tohon. Siis tää on ihan mahdotonta. Okei, mihin sit? Siis tää on ihan vitusta oikeesti. Siis pitää just oikeassa kohtaa hypätä. Et ländää tolle hemmetin vaunulle. Koska jos hyppää liian aikaisin tuon ruutuun, scrollaa tarpeeksi, että sä kuolet. Näitä kohtia. Vitusti lepakoit. Aivan saatanasti lepakoit. Maali. Ei oo. Jatkuu vielä. Tää on ihan älytöntä. Vei vaan vittu omaan tattiinsa tuolla saatana vaan. Enpä oo ikinä ennen nähny vittu runkkaa vaan hirveä vaunussa. Ei, mihin pitää mennä, ei! Toi ruutu scrollaus, tuo on niin perseestä! Sen tää on paljon paremman näköinen kuin se NES-versio. Ja tähän on sille jotenkin yritetty graafisesti panostaa, mutta... ei tää silti vielä ihan kovin vakuuta. Tää on tän pelin probleemat. Aika moni noista vihollista ottaa ihan vitusti näitä pieniä palloja ennen kuin se kuolee. Ja sitä peli ei anna juurikaan niitä palloja. Tässä kentässä ei ole tullut vielä yhtäkään vastaan. Ja nämä hitboxit, nämä on ihan käsittämättömiä. Aha! Siis millä vitun logiikalla? Mä oon tämmösen palikan päällä. Mä painan ton vitu iskunappiin, niin se tippuu tosta palikalta. Mitä vittua? Kas kun noista piikeistä tuolla ylhäällä ei kuole. Vittu varmaan kuolis, mutta nyt saatanan paskeasti on saanut kohdata sitä silleen. Vittu! Nyt pysy siinä, ei pysy siinä. Ei! Jorki! Ei jumalauta! Mä nyt jonkun palikan päälle! Yes. Ei! Tuo mun sekoo pää ihan just. Ei oo vittu todellista! Mä ehkä toista itteeni, mutta... I want to see what's on the other side of that railroad tracks. Jo! Vittu olko. Buff the magic dragon. Ainakin yhtä paukuissa kuin buff lohikäärme. Ja vittu mikä ase mulla on. Pystyt polta purkkapalloja. Mitkä ei tee yhtään mitään damakea. Mitä helvettiä? No mihin vittuun tää purkkapallo pitää puhaltaa? Oh, come on! Noniin, näköjään suu. Okei, mitä sitten? Hei, come on, tuo meni ihan suoraan sen suuhun. Hei, miksi ei tuo koira voi tehdä mitään muuta kuin heitellä mulle vitun purukumeen? Miksi se voi vaan rynkyttää ton päätä, kun se on tuo sen pään päällä? Aivan sama. Sitkult Spraterenlaa.
No tämähän näyttää terveeltä. Mun herää niinku mieleen yksi kysymys. Minkä vitun takia nää juoksi tätä vitun rataa pitkin karkuun, kun ne vois vaan vittu mennä tohon radan viereen? Toi juna puskuttaa suoraan niistä ohi. Niin, me laitan radalla miuhtaa niitä vittu karkuun. Tiedätkö mikä on kaikista paras asia? NES-peleissä etiketit oli pystysuorassa. Ja ne on ollut niin vitun laiskoja, että ne on käyttänyt tätä samaa kuvaa tohon SNES-karttiin. Mut SNES-kartissa etiketit on poikittaisia, joten se on tommonen maailman pienin kuin se on tuossa vitun keskellä, koska ei ne olisi mitenkään voinut venyttää sitä, koska siinä olisi mennyt toi kuva sulle vituiksi. Niin laiskaa työtä, ettei ole voitu tähänkään edes tehdä saatana uutta kansikuvaa. Näin se on sama vitun kansikuva, että noin kaksi täysin eri peliä. Mut nyt mä hautaan nää pelit jonnekin niin vitun suuntaan, ettei mun tarvii enää koskaan nähdä näitä uudestaan. Saatana!